No niin, Sami. Tämä on taas juhlallinen hetki. Rovaniemellä tämä on harjoiteltu ja nyt sitten olemme oikeasti tosissaan täällä meidän omassa. Minä sanoin siellä Rovaniemelläkin, että sinä olet oikeasti niin kuin meidän poika. Mutta sinä sanoit hyvin, että sinä olet Lapin mies. Minusta se kuvastaa sitä juuri, että sinä olet meidän kaikkien lappilaisten oma ja sinä olet vienyt hyvin Lapin viestiä eteenpäin. Mä ollaan tuo ylälenkki, tai minkä sinä nyt itse haluat, niin päätetty ristiä mustin lenkiksi. Minusta se oli läkki, koska se on niin onnettoman raskas siellä se maston nousu. Ja ennen kaikkea kiitoksia, jotka on tullut tänne paikalle. Teitä on aika sankka joukko ja pääosin tuttuja kasvoja vuosien varrelta. Sen verran voin sanoa, että tänään kun kävin siellä nyt ristityllä mustin lenkillä, niin jotenkin tuntuu, että ne mäet on loiventunut tässä viimeisen parin vuoden aikana. Mä haluan muistaa sinua myöskin tällä Ylitornion viirillä, jonka me on laitettu teksti, että olympiavoittaja Sami Jauhojärvi 10.3.2014 ja Ylitornion kunta. Ja toivomme, että tämä pääsee sinne palkintojen viereen tai sinne jonnekin lähelle kuitenkin. Hyvä. Tänne paikalle kokoontuneelle nuorisolle, että toivottavasti minä nyt toimin hyvänä esimerkkinä siitä, että täältäkin pystyy ponnistamaan. Eikä tarkoita pelkästään urheilusaralla, vaan että täällä on myös mahdollisuus pelkästään jo täällä yrittää ja muuallakin sitten, jos täällä tuntuu, että ei enää tilaa riitä tai haluaa lähteä kokeilemaan siipiä muualle, niin olkaa rohkeita. Ottakaa itseään niskasta kiinni ja asettakaa tavoitteita. Jos ei ole tavoitetta, ei voi mitään koskaan saavuttaa.